Onko se päällä? Oh. Kolme. No kotelma. No. Noniin. Kesäloma. Vittu iho, ihua vai hittu. Kesäloma. Vittu. Noniin, saman. Sä kone. Kuka sä oot? Vielä kerran. Vittu, se meni pilaan. No on kyrpiä ne. Ei vittu, oliko se oma maali? Se oli vittu, se oli oma maali. Mikä takia sinä oma maali? Minun poika tuolla parraan. Kyllä, poika oli kentällä. Minun poika pelasi. Sinun poika pelasi aivan päin vittua. Hän katsoi koko ajan vierestä. Nyt joku roti. Nyt jätkä sinä lähet. No niin. Nyt sä lähet. Nyt sä kyllä. Tule. Hyi saatana. Hyi vittu. Terve. Hei. Perseen pitää näyttää hyvältä. Tuo on vähän niinku 50 sentin musavideossa. Niin sillä 50 sentillä. Ei. Pistikö? Ei edes nää saa. No niin, sitten pokkaan. Tasoi on meidän squad on tässä. Meidän pulis squad, jätkät. Levelit on nousussa. Joo, anta palaa. Lähetään klubille. Eat that pussy. Love some bitches. Fuck the brains out. Lick the body with cream and sauce. Smack tits. Fuck the asshole. Ei saa. Fuck the asshole. Ei oo oikeakaan pointtia. Miten tänne vitu pari? Mimmit fiilaat! Mimmit fiilaat! Mikä te on mongeli? Ja etenee. Hashtag käyttöön. Tippatee! Sväijön! Ei vittu!